No moi, Anna täällä, sun artistiäänikotsi on Musalpe, joka tänään muuten sukeltaa jälleen varsin vieraaseen genreen hänelle. Vuorossa on deathcore-bändi Slaughter to Prevail ja heidän kappaleensa Demolisher. Päivän teemana on pyynnöstänne sokko-reaktio. Laitan kuitenkin turvavyöt valmiiksi kiinni, sillä ollaan aivan pieni äävistys, että nyt tullaan menemään lujaa. Oh, this mix is already so cool. Oh, so much energy. Full steam ahead. Is this a chorus? I guess it is. Again, I'm not a specialist in this field of singing at all, but I'd say this is false chord screaming style, which is a little misleading name since often there are a lot of other things moving and resonating than just false vocal folds. Melissa Cross would probably call this a death scream or some sort of death scream hybrid. Meillä on bitti siellä meneillään. That looks so much fun. Wow, look at him working that body on every single word or syllable. I don't really understand what he's saying, but it's a very Russian thing to perform wearing Adidas, isn't it? Proper Tripalowski vibe going on. And I ain't mad about it. It's slow. Here we go. Oh my god, what a pet. Jesus Christ. It's just so intense. Se ei vaan koskaan hellitä. Ja sit se hellitti. Okay, fair enough. The drummer is so tight as well. What? Demolition!
Oh. What a groove, man! Täällä on ymmärtääkseni breakdown. Hienosti arvottu kappaleen loppu. Potkii kuin synti. Sairaan kova. This was crazy, but not crazy haha. Crazy weird. It's just amazing what a human voice and human body can do, isn't it? Human is an amazing thing. Aggression, rage, power. It must be very empowering. It must feel very empowering to perform this song. I think it's safe to say we have seen some amazing male, but heard some amazing male vocals. These guys are truly masters of their instruments. Alex näyttäisi viihtyvän gruntimmissa maisemissa eniten. Leveitä vokaaleja, korkeaa kurkunpäätä ja ääntöväylän kaventamista ei kuulunut niin paljon, kuten ei myöskään juurikaan äänihuulikontaktia. Päällekkäistä lauluraitaa kuului kyllä, mikä on tälle genrelle tyypillistä. Ja antaa toki liidille laajuutta, voimaa ja taajuutta. Tämä teos oli myös tosi upeasti arrattu. Niin kuin tuossa jo jossain vaiheessa taisin mainita, tai sitten vaan ajattelin tosi kovaa. Ja rakennettu höystettynä bändin räjähtävällä lavakarismalla. Se tekee tähän esitykseen kyllä tosi paljon lisäpoveria ja taikaa. Etenkin kertsien tuo liidin ja yleisön vuoropuhelu oli tosi hieno lisä. Aloitetaanpas syvempi analyysi siis sieltä. Ensikuulemalta, kelaan uudestaan, ensikuulemalta saattaa tuntua, että näissä vokaaleissa ei juurikaan olisi sävyjä, mutta verrataan tämän kertsin 2 ensimmäistä fraasia toisiinsa. Alex lähtee liikkeelle matalommista gruntmaisemista, mutta päätyy Corey Taylor-maisiin scream-sfääreihin, jolloin välähtää jo vähän äänihuulikontaktiakin, ja näin ollen saadaan melodiaakin siellä esille. Ehdottomasti tykkäsin kuulla melodiaosioita tässä kappaleessa, ne antoi lisävaihtelua. Sitten Corey Taylor. Joo. Lyhyt hetki, mutta oli kyllä selkeä teknillinen muutos siellä. Erilaisista screameistä puheen ollen täällä välähtää mun korvaani hetkellisesti fry screamia tai fry scream elementtejä ja korkeampaa kurkunpäätä. Jos tässä kohtaa näkisi Alexin lauluasennon ja ilmeen paremmin, niin hänen kasvoillaan näköisi luultavasti vokaalin levennystä ja kevennystä. Se auttaa siinä soundin kevennyksessä toki. Pakko myös mainita, miten uskomattoman vahvasti Alex työstää konsonantteja. Näin nopeatempoisen lyriikan laulaminen käy jo työstä kliinissäkin laulussa ja lisää mukaan vielä scream. Huhhuh. Se on tuo. Otetaan tuo kohta uudestaan. Se on aika lyhyt hetki, mutta antaa taas variaatioita. Kun vaihtelet screamin taajuutta, niin saat luonnollisesti monipuolisempaa settiä. Eli vokaalin kevennys ja levennys.
Is he saying fraction? Ja sitten ollaan taas jo matalammissa maisemissa heti sen jälkeen. No, sitten ainakin mulle henkilökohtaisesti tämän kappaleen siistein kohta. Muu instrumentaatio droppaa pois ja valokeilat ovat liidissä. Aleksin niska-ankkuripeli on vahvaa. Ja mä luulen, että tässä seuraavassa äänessä, joka soundissa, jota me kuullaan, tapahtuu semmoinen asia, että koko ääntöväylä tuottaa hälyääntä. Ja sitä voi vielä tummentaa käyttämällä tosi pyöreitä vokaaleita ja monelta tää on kurkunpää. Sä voit manipuloida sun kurkunpääntä helpoiten liikuttamalla sun kieltä sun kitalakeen kiinni ja alas. Ja kitalakeen kiinni ja alas. Mutta matalampi kurkunpää tummentaa soundia ja pyöristää soundia entisestään. Katso myös, miten Alex ikään kuin kietoo suunsa ja huulensa laulettavan vokaalin ympärille. Look at that posture, man! I love that. It's very empowering. Avainsana tässä tekniikassa on aukinaisuus. Uskoisin, että tässä on käytössä tunnel throat-menetelmä. Korjatkaa, jos olen väärässä. Mä vasta opiskelen näitä extreme-laulutekniikoita, niiden sävyjä ja näin poispäin. Niin saa korjata, jos kuulet vääriä asioita täältä mun suusta. Ääntöväylän muovaamisella, ääntöväylän muodon muuttamisella voit vaikuttaa taajuuteen, eli kuulostaako scream korkealta vaiko matalalta. Mutta mitä mieltä sä olit tästä kappaleesta ja mun reaktiosta siihen? Tule kommentoimaan fiiliksiä tonne kommenttikenttään ja aina saa ehdottaa mulle uusia artisteja ja bändejä kuunneltavaksi. Muistathan myöskin antaa tälle videolle algoritmipeukun, se auttaa mua aivan valtavasti. Tilaa mun kanava ja klikkaa sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!